Ollaan Aspon yhtiökokouksessa. Miten näit Aspon viime vuoden ja minkä arvosanan antaisit Aspolle viime vuodesta? Joo, jos katsotaan viime vuotta, niin kyllä nyt täytyy parantaa edellisestä vuodesta omaa arvosanaa. Ja perustelut siihen ensin, ennen kuin annan sen arvosanan, niin kun vuosi päättyi, niin Aspo-osake oli korkeammassa arvossaan, mitä meillä on ollut. Liikevoittoa parannettiin 14% kaiken kaikkiaan viime vuonna. Liikevaihto kasvoi 10%, joka on teollista palvelua tekevälle yhtiölle merkittävä orgaaninen kasvu. Venäjää pystyttiin kasvattamaan, joka on meille tärkeä, erityisesti ne tärkeät osa-alueet, joihin lupasin viime vuonna tulee parannusta, niin saatiin merkittävää parannusta. Niin kyllä kaiken kaikkiaan ollaan varmaankin hyvin lähellä 9, kun hallitus myös esittää tähän tulevaan yhtiökokoukseen osingon nostoa 43 senttiin. 9 on matkaa vielä. Siitä pääsee vielä ylöspäin. Jos mietitään teidän bisneksiä, niin 2/4 on tekee sitä tulosta, mitä niiden suunnilleen pitää tehdä, ja 2 on sitten edelleen alle sen tason. Mitkä on sun mielestä tälle vuodelle ne keskeiset asiat, missä pitää parantaa? Joo. Toistan oikeastaan saman kuin tilinpäätöstiedote filmissäkin, eli ensinnäkin tämän varustamon ison investoinnin täytyy onnistua suunnitelman mukaisesti, ja kannattavuuden pitää parantua uusien laivojen myötä. Samalla ympäristötehokkuus paranee, joka on erinomaisen hieno asia. Telkon pitää pystyä kasvaa edelleen idässä, parantaa kannattavuuttaan kokonaisuutena, ja myös suhteellista kannattavuutta pitää Telkon pystyä parantamaan. Leipurin pääsi jo toisella vuosipuoliskolla viime vuonna hyvään vauhtiin saavuttaakseen sen 14 kannattavuustason, ja sitä vauhtia pitää nyt ylläpitää, ja miksei mennä ylikin sen vuoden 14 lukujen. Kauko-yhtiö, niin ollaan tyytymättömiä omistajana Kaukon performanssiin, ja sitä me tietysti sitten mietitään, mutta kokonaisuutena niin näistä komponenteista se muodostuu, että miten Aspo menee tänä vuonna 18 ja sitten kohti vuotta 20, jos on meidän julkisia, mihin me pyrimme tavoitteita. Aspohan on yksi näitä Helsingin pörssin Venäjä-yhtiöitä. Venäjällä on viime päivinä taas, tai Venäjän riski on noussut esiin merkittävästi viime päivien aikana. Millä mielin Aspo tarkastelee tuota Venäjän tilannetta tällä hetkellä? Joo, oikeastaan tähän sanoisin, että koko globaali talous on tällä hetkellä arvaamaton. Yksi, minkä nostaisin tässä esille, niin on vapaa kauppa ja kauppapolitiikka. Se on sellainen asia, mitä meidän suomalaisten pienenä kansakuntana tulee miettiä, että me hyödytään valtavasti siitä, että on vapaa kauppa ja kaupan esteitä on pystytty purkamaan. Tämä koskee myös Venäjää, ja jota juuri kysytkin. Sitten jos katsotaan nyt juuri tämän päivän Venäjän tilannetta, niin Venäjän talous, finanssipuoli on mennyt hyvin, PKT on lähtenyt vakaaseen pieneen kasvuun, inflaatio painettu alas, ostovoima parantunut, mutta sitten poliittiset riskit on tullut jälleen taas eilen kumuloituneet siten, että USA teki uusia pakotteita, jotka oli henkilöpakotteita. Venäjä on kertonut vastaavansa niihin, emme tiedä vielä miten vastaa. Että epävarmuus on lisääntynyt. Varmaan tullaan näkemään volatiliteettia niin Venäjään suhtautumisessa kuin sitten ruplan liikkeissä. Ehkä suomalaisittain hyvin mielenkiintoista ja tulevaisuuden kannalta on, että kenestä tulee Venäjän pääministeri. Tämä on sellainen asia, joka varmaan sitten kertoo hyvin paljon Venäjän tulevasta kehityksestä ja miten suhteet tulee kehittymään jatkossa. Niin hyvin mielenkiintoista kevättä myös siltä osalta. Jos mietitään Aspon isoa kuvaa sitten vielä, niin teillä Aspo siirtyy oikeastaan aika uuteen vaiheeseen nyt, kun teidän uudet laivat saapuu tänä vuonna teidän käyttöön ja te maksatte ne pois. Ja sen jälkeen teidän kassavirta paranee merkittävästi. Ja teidän ylläpitoinvestointitarvehan on aika pieni, näin totutusti. Niin oikeastaan sijoittaja totta kai kiinnostaa, että miten Aspo tulee allokoimaan sen pääoman jatkossa? Miten te tuutte painottavaa voitonjakoa, investointeja, velan takaisinmaksua, missä suhteessa? Oikein hyvä kysymys tähän kohtaa, kun ajatellaan Aspon nykytilannetta, niin ensinnäkin pääomistajat ja hallitus on lausunut, että osinko on omistajille tärkeä. Meidän julkinen tavoite on maksaa vähintään puolet, jota on pystytty noudattaa aika runsallakin kädellä tässä viime vuosina. Varmaan tämä on yksi osa-alue. No, toinen on tietysti se, että Aspon strategiansa mukaan on luvannut tehdä rakennemuutoksia. Kyllä meille kuuluu Aspon olemukseen monialayhtiöiden. Me luovutaan liiketoiminnoista, kun me katsotaan meidän kehityspotentiaalin menee siihen vaiheeseen tai joku muu katsoo liiketoimintaansa siten, että olisi vieläkin parempi kehittäjä kuin Aspo. Ja totta kai me samalla katsomme siitä, että mitkä liiketoiminnot olisi meille luontaisia kehittää. Me ollaan oltu aika hyvä kansainvälistämään keskisuuria yhtiöitä ja viemään niitä eteenpäin meidän strategisella kyvykkyydellä. Ja nyt tänään tässä yhtiökokouksessa mä olen iloinen siitä, että mä pystyn kertomaan vuodesta 2017, joka oli niin hyvä. Meillä on muuten täällä ennätysyleisö tänään yli 300 ilmoittautunutta 9 000 osakkeenomistajasta, joka on kehittynyt erittäin positiivisesti, niin
tässä on kyllä oikein mukava tunne osakkeenomistajien juhlaa lähteä viettämään. Lähdetään viettämään tätä juhlaa. Kiitos Aki. Kiitos.